Lehtisen Martilta lisätietoja. Ja nyt saadaan tästä lähdöstä lisätietoja. Hetkisen kuluttua, kun ollaan liikkeellä. Perällä ottaa ykköspaikan, Santa huhtaa, ja nyt menee Santa huhdalla leveäksi. Ja ajatus karkaa, sitä myöten homma alkaa hieman olemaan hakusessa. Tuomisto kakkospaikalle. Ja kolmospaikalla on Lehtolan Joni. Nelospaikka, Joni Halm. Paikalla Aki Saar, niin sen jälkeen tulee Santa Huhta ja Santa Huhdan takana Jerusi Rami. Ensimmäinen kierros, se menee pöytäkirjoissa Perälän nimeen, ja kyllä Perälä antamassa hieman vastausta muutamille kysymysmerkeille. Nyt on väliä jo 30 metriä. Ja nyt on levottoman oloinen kalusta Tuomisella. Tuli mieleen laulu Koudan huopaan, vaan kyllä vielä kuljettaja on takoteen. Ja nyt on painetta kyllä ehdottomasti tuossa kakkospaikalla. Eri juttu on sitten hyötyykö Lehtola tuosta, mitä nyt pitäisi hieman rauhoittaa ja pitää tuosta. Ja kolme, se on ihan yhtä hyvä kuin kakkonen. Saattaa olla, että siinä jää vielä luottava käteen. Lehtola ymmärtää, huomaa tilanteen, että nyt rauhoitetaan tilanne totaalisesti. Ja otetaan varmat harjat kotiin. 4-9 Perälä menee tästä lähdöstä välierä kakkosiin, välierä ykkösiin, 5-4 Tuomisto.